Olin täällä hyvien ajatusten puukirjastossa ja puukirjaston viestiä löydät myös minun profiilista. Puhun paljon ja ilmaisen videoissani tämän hetken elävyyttä. Et se on aina täynnä kaikkia, mitä me ollaan haluttu rajoitetun mielen kautta saavuttamaan, kun kaikki on jo tapahtunut. Kaikki muu on mieleen kommentteja, kuvauksia, historiaa, jota kautta tietoisuus syöksyy kollapsoituun muotoon, johon nämä ajatukset hänet vie. Mutta kun emme enää juokse itsestämme pois, emme täyttää muiden odotuksia, myös huolehdimme omista rajoista. Me palaamme itseämme kohtaan, eli sitä todellista minä, ja samalla oman elävyyteen, joka löytyy tässä hetkessä myös, eikä enää pois suljettu. Eli puhun tämän hetken elävyydestä, joka me myös itse olemme. Tällä kanavalla puhun paljon sellaista, mitä mieli ehkä vastustaa, mutta ei kannata yrittää ymmärtää tätä mielellä ja järjellä, koska tämä totuus on virtausta, johon tietoisuus voi sukeltaa palatakseen omaan eheyteen. Jossa kaikki on jo olemassa, ilman mitään kuvauksia. Ja koko tämä hetki aukeaa omaa elävyytensä kautta, koska se ei enää poissuljettu rajoitetulla mielellään. Emmekä ole rajoitettu mieli tai keho. Sen kannattaa aina muistaa. Kiitän.